heart is aglow. Shoots up through the stony ground. There's no room, no space to rent in this town. You're out of luck, and the reason that you had to care, the traffic is stuck, and you're not moving anywhere. You thought you found a friend to take you out of this place, someone you can lend a hand in return for grace. It's a beautiful day. Piti syödä silleen vähän eri tavalla, että meidän ruokavalio molemmilla on aika terveellinen yleensä, että ei hirveästi rasvaa ja suolaa aika vähän. Nyt me alettiin tehdä pizza sunnuntain kunniaksi. Jauhelia pizza. Ja herkutellaan vähän sitten. Offilla saa herkutella. Topi pitää ottaa laajus. Rajusto, aina. Tällä kaapissa. Ja tätä pitää olla aina. Jos ei tätä ole, niin silloin niin tulee paha mieli. Koska rakkaan, niin se on ehkä tärkein tämmönen yksittäinen raaka-aine, mitä meikälään vetelee näitä ihan niinku pelkältään. Tuommoinen keskimäärin varmaan 4 purkkia päivässä. 4 purkkia keskimäärin varmaan päivässä. Joskus vähän enemmän. Ja siis tää, niinku tää on ehdoton, että aamu lähtee käyntiin. Pelkästään kaurapuuro, ihan ehdoton. Ilman sitä ei tuu mitään. Sitä paitsi tuo näyttää vähän Nooralta toi tyttö. Esiintyy. Mä pikku
hop. Aamulenkki. Selvä. Kiitos. Kyllähän kyllä me jossain vaiheessa mietin, että me heitän noin olalla noin sukset, mutta me jätetään meidän käännöksen. Sain niin paljon suosion osoituksia tässä matkalla, että... Kaksi autoa kolmessa töyttä. Ja jokainen niin teki jotain tällaisia merkkejä. Kaikki nähty. Ja kyllä sen ambulanssiin varmaan. Ei tullut. Kyllä nyt sä ei edes pysähty siihen pyörään kaikki, että... Anteeksi, että mikä... Mikäs homma tää nyt oikein on? Ei jumma. Kyllä tän lurinkin varmaan päät. Näkemiin. Oliko se siinä tuolta ja sitten tuonne? Ei kun itestä meni tuolta ja... Meidän tyylikkään näkö. Se on oikeesti yhtä kulttuuria, kuka saa, mutta ei se tullut. Ihan valehtelematta me kävin tässä keskuspuistossa, niin siellä voisi olla nyt kulttuurimuija. Ja minä sanoisin, että saat kaljaa, jos lähdet mukaan. Eikö lähtenyt? Se sanoi, että minne pitäisi lähteä. Me sanoi, että tonne Manskille, että tuohon kävelykalloon, että mun pitäisi hommata nyt joku kissa kyytiin, että se kuuluu tähän tehtävään. Vai kissa? Naama turvaksi. Sitten se sanoi, että kun hänellä on tää leijonapullo, niin ei hän niin pitkälle jaksa kävellä yhden kaljan takia. Ei se lähtenyt sitten saattaa. Ei ne mennyt hukkaan ne viskit. Joka päivä kaiken aikaa mietin, onko tämä totta ollenkaan. Kun mä kanssas tätä taikaa rakkauden me koetaan. Joka kantaa oikeasti tämä tunne aina päivään huomiseen. Joka hetki ihanasti tunne sydämeni lentoon lähteneen. Tahdon oikeesti olla sinun. Enkä vain leikisti rakastaa, tahdon kanssasi kokea kaiken, mikä ollut on unelmaa. Tahdon syliisi painaa pääni, tahdon lämpösi nukahtaa, olla kanssasi oikeesti onnellinen. Na, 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 na. En muista ihan kokonaan. Hyvä. Saako nyt olla? Kiitos. Hmm? Okay, go my angel. Oh. What's wrong with the women in this place? Tuossa Lindex edessä on hyvä päivystä. Joo, miss! Nyt on hyvä. Keltainen. Nyt pitää laittaa käsi niinku tähän. Ja sitten jos tulee vaikka niinku oikea käsi, niin sitten oikea käsi pitää laittaa. Sitten niinku niin pitkään, kun älä tippuu pois. Sitten kun ei pysty enää, kun ollaan niinku... No ei pitkään. Siinä on niinku lihakasa tossa noin. Niin tota... kuka naiset ensin? Aloittakaa. Ehkä tuskainen asia sanoa tässä tilanteessa, mutta... Venyy. Venyy kuitenkin. Kyllä pyöritetään ja ei enää uusia panoksia. Ja nyt on oikea jalka ja vihreä. Ja hyvin vielä pysyy. Hyvin pysyy. Ei yllättävä, vaan erittäin hyvä vastaaja. Ihan suuri voi. Ei luustanut sitten yhden. Mutta sulla on niinku kiusia nuolet mukana ja silleen, että... Ei oo muuta kuin tää ledi. Sä kato painaa ja tänne vilkkuu. Aseen kanto lait, kato ei saa kantaa mitään sellaisia, mikä saattaa satuttaa. Mitä muuta asetta ei nyt on mukana. Aina ihan kiva katsoa, että mikä tässä oli tää meininki. Ei oo. Siinä vaiheessa, kun ne vetäisi sitä vaseliinia siihen hemmetimoseen tötteriä, niin meidät käskittiin pois siitä huomioon. Sitten tää oli kyljellä.
kynttilää siinä ja siinä on semmoinen kone. Ensin se tuuppas niinku 10 litraa vettä sinne niinku sisuksiin ja sen jälkeen ne kökkäreet, se on se lasi. Sitten kaikki ne kikkarat ja kökkäreet, mitä siitä tuli läpi. Ääri näin se ikkunen. Joo, se oli akvaario, kato. Akvaario, mistä näki, kun ne kikkareet liikon ruokalista. Sieltä tuli nimittäin varmaan vuoden ruokalista sieltä. No ainahan kun koneita aletaan korjaamaan, niin ensimmäinen lause on, ja mitäköhän tämä oikein on syönyt? Siellä oli herkkusienet ja siellä oli kaiken maailman porkkanan viipaleet löytyi siellä. Se ei ihan sulla. Hiukset jää ulkopuolelle. Mitä tää menee Ei jumalauta, siis se näyttää se tie niin kuin ihan kuin, että se oikeesti näyttää sun metrin leveä se tie. No ei siinä oikeesti. Vittu meni hyvin, mutta spinna sen yhden mutkan aika pahasti. Eikö sulla mennä kierroksia? On mikään kusel. Sieltä tultiin heittämällä yli. Mistä Mark tulee kentälle? Härä! Nyt alkaa homma kulkemaan. No niin, siellä se menee. Britti vahvistus nyt. No niin, se passi. Mitä eteen, niin kuin te sanotte. Britti syöttö lähtee. Älä kautta! Loistava! Mikä tahansuu? Ei tule, ei, ei, ei. Ara ratkas. Ara, se oli meidän.
Mikä se on? Kyllä se brittivahvistus ratkas homma. This is beach volley, that's not making too serious. Äänes kujaan! Ei! Mieshän on täysi roisto!
huonot fiilikset. Ei auttanut, vaikka taisteli vasta. Ei auttanut. Vihitti morsian tarkastetaan viimeisen kerran ja yleensä todetaan sulaselle sukeltuvaksi. Voisitte jossain vaiheessa avata noita paketteja, koska niistä ei näy, mitä niissä on. Se on juhlavieras, ettekö? Juhlavieras on hirveän kiva tieto, niin soisi. Mutta ei juhla voi. Niin, varsinkin toi kissakorjo, se on kissa, niin päästäkää nyt sen rikkuhiljaa ulos. Se on eläin rääkkäys. Se on eläin rääkkäys. Hirveän usein ja pean niskaan. Porsari mulle, että tuo sitä paikkoa. Mä oon ipavassa. Johanna nyt. Mieti Johanna. Aivan toppeen. Sormi käy kuumana. Loppuiltaan hanskassa. Tupakivi. Tupakivi. Mitä aika pitkään kadoksissa jo. Se tulee kuulemma se, mikä on se gangsteri. Ehkä. Se tulee kohta kertomaan jotain, mitä pitää. Polvistua. Nyt voi kertoa sanomaan ne mahtoja, mutta tehdä. Ei, kaikki, sen mukaan. Viedään se tuohon ovelle, minä tuon paikan. Siitä vaikka sitten. Janne ja kello. Ylös meni. Ei. I wish for this nighttime to last for a lifetime. The darkness around, so far from our sea. Oh, how I wish to go down with the sun. Merkeissä oltiin, niin sitä alkaa olla vissiin puoli vuotta aikaa ja treeni on kulkenut hyvin ja paino on tuossa vähän 100 pintaa, vähän yrittänyt kiristellä ylimääräistä rasvaa pois, jotta sitten niin lähtöpaino dietille, mikä alkaa itse asiassa tästä noin puolen vuoden päästä, niin ei olisi liian korkea. Eli tänään vetää selkätreeni, yritetään vetää tummiin aika nopeeseen settiin ja saa selkä hyvää pumppia.
ei muuta kuin let's rock and roll. Sisältää 46 grammaa proteiinia, 40 grammaa hiilaria, kreatiinia 8, glutamiinia 8, rasvaa 1 gramman. Ja sehän tarkoittaa kilokaloreissa 339 kilokaloria. Tätä tulee treenin jälkeen pari desiä. Tää täyttää treenissä mielestäni paras aika hyvin ja mahdollistaa lihaskasvun. Näyttääkö hyvältä? No joo, se nyt ihan, ihan samalla tasolla kuin minä, mutta kyllä. Joo, no niin, kyllä tästä on jo hassu. Terve. Ihan hassu, ihan näin. Kuinka vanha? Tästä tulee 4 kuukautta. Oh. Joo. Oota, siis onko nää tuota etupuskuria noin? Oh, joo. Nää kuuluu sitten siihen kanssa asennasta. Tää tulee näin päin? Ei tule. Vai näin päin? Niin, siis tää alas tuntuu. Mikä tuo vaan, kun täällä on nää reijät? Tää en mä tiedä mitään. Kumme pääsee? Tää tulee. Kyllä se on vaikea. Mikä tää on nimeltään, että tää osa? Splitteri. Just vaan. Niin. Tänään vedät ne hirveet taas. Joo. Onks tää niinku sit tarva-aines? Eikö liimaa pannaan siihen? Se on varmaan sellainen asennus suoja. Meidänkin automiehen voi sanoa, että en tiedä mitkä ne on. Se on tuli. Täällä on tuunaamaan pemari. Mitä? Onko tää muovit? Riippuu mitä sulla on siellä. Tätä ei juota.
tossa on kaksi jääkaappia, niin sinne voi laittaa. Nyt pitää ne vanteet käydä heti ostaa, koska meillä on... Siellä on tilaa. Ja hiilikuituu pitää olla nyt ehkä vanteet. Nyt sinne voi laittaa noin... Onks niitä lihoa? Niin täällä on toinen. Se on toinen. Joo. Siis mahtavat! Vitsi! Nauru pois! Siis oikeesti ne on siisti! Hiilikuitu! 10 hevosvoimaa lisää! Hiilikuitu! No, kato miten matala keula tohon tulee! Niin. Missä se Noora on? Siis sikaritki löyty! Ei ollutkaan se hupparin taskussa, mikä on hupparin. Mikä siinä penalla kädessä? Hiilikuitu! Vittu mitä hieno! On kyllä tähän eteenpäin! Kato, on noin. Onko se sitä niinku alemmas? Otappa toinen pois, niin näkee, mitä se tekee. Niinku. Niin mikä se, niinku, siihen tulee tuollaiset pienet. Otappa toinen siihen pois. Klikkeri. Ihan sairaan siis. Hei, saaks lisää noin tosiaan? Ei riitä rahat enää. Tosi hieno. Katsotaan sit 40, 50 suusta. No mut että mites myös sitten tää auto on jossain siinä vaiheessa olla jossain romuttava? No ei ne piättäis nyt sit. Voi että. On muuten ihan sairaan. No on kyllä. Kato mitä hienoa tuossa hiilikuituskytteri. My soldiers march tonight in the city of your dreams. This beautiful army are tearing at your seams.